I vår dyre frälsares Jesu Kristi namn Kalliimme vapahtajan Jeesuksen Kristuksen nimessä så vill vi ännu fortsätta inför det här levande och evigt bestående Guds ord. haluamme jatkaa tämän elävän ja ikuisesti pysyvän sanan edessä. Jag ber till vår Herre himmelske Fader, och jag önskar att det är också församlingens gemensamma bön. Ja rukoilen taivaallisen Isän puoleen ja toivon myöskin, että se on koko seurakunnan rukous. Jag vill instämma med det brodern sa innan. Haluan yhtyä siihen, mitä veli aikaisemmin sanoi, Att Gud skulle ge sina tjänare vishet. että Jumala antaisi palvelijoilleen viisautta. Guds vishet, inte mänsklig visdom. Jumalan viisautta, eikä inhimillistä viisautta. Och att vi tjänare skulle frimodigt kunna vittna och tala. Että me palvelijat voisimme rohkeasti, vapaasti julistaa Med kärlek, rakkaudella, men också den klarhet som finns i Guds ord. mutta myöskin sillä kirkkaudella ja selvyydellä, jota on tässä Jumalan sanassa. Även om det är saker som är mänskligt sett svåra. Vaikka niin inhimillisesti katsoen voivat olla vaikeita asioita. Den text och det här är temat för den här predikan. Teksti ja teema tälle saarnalle Är en text och ett tema som jag har bävat inför att ta upp. on sellainen aihe, jota olen vapissut puhuakseen siitä. Därför ber jag att Gud skulle ge mig kraft och frimodighet. Sen tähden rukoilen Jumalalta viisautta ja rohkeutta tämän edessä. Det finns ibland texter som vi predikanter som kommer i tankarna, On välillä meille saarnaajille sellainen teksti, joka nousee ajatuksiimme, men som vi kanske känner att vi egentligen inte mänskligt sett vill ta. mutta niin ajattelemme inhimillisesti katsoen, että emme halua siitä puhua. Men jag vill vara lydig Herren. Mutta haluan olla Herralle kuuliainen. Vi läser från första Korintierbrevet 12 kapitel. Luemme Paavalin ensimmäisestä kirjeestä korintolaisille sen 12. luvusta, Verserna 18 till och med 27. jakeesta 18-27. Och vi läser ordet i bönens ande och i Jesu namn. Ja luemme sanat rukouksen hengessä ja Jeesuksen nimessä. Men nu har Gud satt lemmarna i kroppen, var och en av dem som han har velat. Om allt sammans vore en enda lem, var vore då kroppen? Men nu är lemmarna många och kroppen en. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte. Inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Nej, tvärtom är de av kroppens lemmar som vi anser svagast så mycket mer nödvändiga. Och de lemmar i kroppen som vi anser värda mindre heder klär vi med så mycket större heder. Och dem som vi blygs för skyler vi med så mycket större anständighet. Något som de andra inte behöver. Men Gud har fogat samman kroppen och gett den oansenligare lemmen större heder, för att det inte ska uppstå splittring i kroppen, utan lemmarna har samma omsorg om varandra. Om en lem lider, så lider alla lemmarna med den. Om en lem hedras, gläder sig alla lemmarna med den. Men nu är ni Kristi kropp och var för sig lemmar. Amen. Mutta nyt Jumala on asettanut jäsenet itse kunkin niistä ruumiiseen niin kuin hän on tahtonut. Vaan jos ne kaikki olisivat yhtenä jäsenenä, missä sitten ruumis olisi? Mutta nytpä onkin monta jäsentä ja ainoastaan yksi ruumis. Silmä ei saata sanoa kädelle, en tarvitse sinua, eikä myöskään pää jaloille, en tarvitse teitä. Päinvastoin ne ruumiin jäsenet, jotka näyttävät olevan heikompia, ovat välttämättömiä. Ja ne ruumiin jäsenet, jotka meistä ovat vähemmän kunniakkaita, me verhoamme sitä kunniallisemmin, ja niitä, joita häpeämme, me sitä häveliäämmin peitämme. Mutta ne, joita me emme häpeä,
eivät sitä tarvitse. Mutta Jumala on liittänyt ruumiin yhteen niin, että antoi halvempiarvoiselle suuremman kunnian, ettei ruumiissa olisi eripuraisuutta, vaan että jäsenet pitäisivät yhtäläistä huolta toinen toisestaan. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Tai jos jollekulle jäsenelle annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Mutta te olette Kristuksen ruumis ja kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Amen. Ja, detta var ditt ord, helige Fader, helga oss i sanning. Ditt ord är sanning. Tämä oli sinun sanasi, oi Pyhä Isä. Pyhitä meidät totuudessa, sillä sinun sanasi on iankaikkinen totuus. Paulus skrev ju som bekant många brev och hans brev står också för en stor del av det nya testamentet. Paavali kirjoitti, niin kuin tiedätte, monta kirjettä ja suurin osa näistä kirjeistä tässä Uudessa testamentissa on Paavalin kirjoittamia. Och även om situationen var olika i de olika församlingarna, han skrev olika brev till de olika församlingarna. Vaikka tilanteet olivat erilaisia kaikissa seurakunnissa ja hän kirjoitti jokaiselle seurakunnalla oman kirjeensä, Så hittar vi någonting återkommande i breven. niin me aina löydämme jotain, joka taas jälleen palaa Det är förstås kärnan i den kristna tron. ja joka toistuu. Ja se on nimenomaan tämä ydin, uskon ydin. Det vill säga att tron kommer av nåd och inte av gärningar. Eli että usko tulee armosta eikä teoista. Och att kraften kommer från Kristi kors. Ja voima tulee Kristuksen rististä. Men också Jesus som den segerrike och uppståndne frälsaren. Mutta niin myöskin Jeesus voitollisena ja ylösnouseena vapahtajana. Men så ser vi också någonting annat i breven. Mutta niin näin jotain myöskin näissä kirjeissä. Och vi ska komma ihåg att det här att han skriver det till unga församlingar. Ja muistakaamme, että hän kirjoittaa sen nuorille seurakunnille. Församlingarna har alltså bara funnits några få år. Ovat vain olleet muutamia vuosia. Och då skriver han till flera av de här, då liknar han församlingen vid Kristi kropp. Ja niin hän vertaa tätä seurakuntaa Kristuksen ruumiiseen. Och han använder det som en bild därför att varna också för splittringar. Ja hän käyttää sitä kuvana myöskin varoittaakseen myöskin tästä erkaannuksesta, hajoamisesta. För att vi verkligen ska förstå att vi är som en helhet. Jotta me todella ymmärtäisimme, että olemme tavallaan niin kuin kokonaisuus. Och han varnar också uttryckligen för splittringar, antingen direkt eller indirekt. Ja myöskin varoittaa hajannuksista suoranaisesti tai epäsuoranaisesti. I flera av breven. Monessa hänen kirjeissään. Han skriver till exempel så här i slutet av Romarbrevet. Hän muun muassa kirjoittaa näin roomalaiskirjeen lopussa. Den som vill slå upp det är det 16 kapitlet 17 versen. 16 luku ja 17 jae. Att jag uppmanar er bröder. Mutta minä kehotan teitä, veljet, att ge akt på dem som vållar splittring. Pitämään silmällä niitä, jotka saavat aikaan erimielisyyttä. Och kan bli till ett fall. Ja pahennusta. Likaså skriver han i Galaterbrevet. Ja niin hän myöskin kirjoittaa galattalaiskirjeessä. När han talar om köttets gärningar. Jossa hän puhuu lihan teoista. Så säger han köttets gärningar är uppenbara. Ja hän sanoo, että lihan teot ovat ilmeiset. Och så nämner han flera. Ja niin hän mainitsee useampia. Bland annat fiendskap. Muun muassa vihamielisyys. Kiv och avund. Kiivaa ja kateutta. Gräl och splittringar. Ja kiistoja ja eripuraisuutta. Och när vi går tillbaka till särskilt det här första Korintierbrevet. Ja kun varsinkin menemme takaisin tähän ensimmäiseen korintolaiskirjeeseen. Så var det så att församlingen i Korint etablerades under Paulus andra missionsresa. Niin Korinton seurakunta perustettiin Paavalin toisen lähetysmatkan aikana. Ungefär år 50-51 efter Kristi födelse. Noin 50-51 vuonna Kristuksen syntymisen jälkeen. Och när han skriver det här brevet till korintierna så har alltså församlingen funnits i 4-5 år. Kun hän kirjoittaa tämän kirjeen Korinton seurakuntaan, niin tämä seurakunta on ollut olemassa noin 4-5 vuotta. Och det har varit en ung, men det har varit en framgångsrik församling. On nuori, mutta myöskin menestynyt seurakunta. Han talar om de rika nådegåvorna. Hän puhuu näistä rikkaista armolahjoista. Och vi förstår verkligen att det här har varit en till yttre sett en framgångsrik församling.
Ja ymmärrämme, että ulkonaisesti tämä on ollut menestyvä seurakunta, Men han hinner bara egentligen avsluta inledningshälsningen. mutta hän oikeastaan vain kerkiää tässä lopettaa tämän alkutervehdyksen. Och så säger han i den 10:e versen. Ja niin hän sanoo 10. jakeessa. I vår Herre Jesu Kristi namn uppmanar jag er, bröder, att alla vara eniga i det ni säger och inte låta stridigheter förekomma bland er. Mutta minä kehoitan teitä, veljet, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen, että kaikki olisitte puheessa yksimieliset, ettekä suvaitsisi ristiriitaisuuksia keskuudessanne, Utan vara fullkomligt enade i samma uppfattning och samma mening. vaan pysyisitte sovinnossa ja teillä olisi sama mieli ja sama ajatus. Om vi kort beskriver församlingen i Korint. Jos me lyhyesti kerromme tästä Korinton seurakunnasta. Korint var ju en stor handelsstad. Korint oli iso tämmöinen kauppakaupunki. Och det hade kommit människor från alla delar av världen, kan man säga, från många olika håll. Ja ihmiset olivat kokoontuneet maailman eri suunnilta. Och där fanns rika, där fanns fattiga, Siellä oli rikkaita ja köyhiä, där fanns judar, där fanns hedningar. juutalaisia, pakanoita, Ja, egentligen alla möjliga olika. kaikenlaisia ihmisiä. Och så var det också i församlingen. Ja näin oli myöskin seurakunnassa. Det var stor spridning bland människorna där i församlingen. Oli suuri erotus ja ero näiden ihmisten välillä tässä seurakunnassa. Men så fanns det någonting som var naturligt för de här som bodde i Korint. Mutta niillä oli jotain, joka oli luonnollista näille, jotka asuivat Korintossa. Rent mänskligt, rent kötsligt. Lihallisesti ja inhimillisesti. Man ville gärna ha en person, en människa som ledare. He halusivat ihmisen johtajaksi. Och därför hade det också börjat bildas partier. Ja sen tähden sinne oli myöskin perustettunut näitä lahkoja sinne. Det var Apollo som var den här vältalige. Ja ryhmiä, ja Apollo oli yksi, joka oli hyvä puhuja. Det var Paulus som ju hade etablerat den här församlingen. Ja Paavali, joka oli perustanut tämän seurakunnan. Det var Petrus som var ju en av apostlarna, en av de tre apostlarna som var närmast Jesus, eller Kefas som det står här. Ja Pietari tai Keefas, joka oli yksi näistä, joka oli apostoleista, joka oli hyvin lähellä Jeesusta. Och så har vi ett parti här som vi tänker att det måste ju vara det rätta partiet. Niin oli niitä ryhmiä, joita ajattelemme, että tämähän täytyy olla oikea ryhmä. Det är de som sa så här att jag håller mig till Kristus. Oli he, jotka sanovat, että minä pitäydyn Kristuksen puoleen. Men det är inte så att Paulus säger att det var det rätta partiet. Mutta Paavali ei sano, että tämä oli se oikea ryhmä. Utan tvärtom, det var ju partisinnet som var problemet. Vaan oikeastaan oli tämä ryhmäkuuluvaisuus, joka oli niin kuin tavallaan ongelma tässä. Och de här som tillhörde det här Kristuspartiet, He, jotka kuuluvat tähän Kristusryhmään, de stängde ju också ute andra från det här. ne sulkivat pois kaikki nämä muut siitä ryhmästä. Och så kan vi ställa oss frågan idag. Ja niin voimme asettaa kysymyksen tänään. Är det här relevant år 2025 i Kolby, Onko tämä myöskin relevanttia Kolpissa vuonna 2020-luvulla, i våra hemförsamlingar, kotiseurakunnissamme, i vår väckelse? meidän herätysliikkeessämme? Är det frid och fröjd överallt? Onko riemua ja rauhaa kaikkialla? Kan vi säga att vi är, som det står här, att vi är fullkomligt enade i samma uppfattning? Voimmeko sanoa, että me olemme kaikki täydellisesti samaa mieltä? Kan vi säga att vi älskar alla bröder? Voimmeko sanoa, että me rakastamme kaikkia veljiä? Att vi också älskar de olika gåvorna som Gud har gett? Että me myöskin rakastamme niitä eri lahjoja, joita Jumala on antanut? Eller hur är det egentligen? Vaan miten oikeastaan on? Jag vill ge ett par exempel. Haluan antaa pari esimerkkiä. Och när man står inför det här att skulle ge exempel, Ja kun seisoo tämän edessä, että antaa esimerkin, så kan man ju välja att ge ett exempel som egentligen inte berör, niin voi antaa esimerkkiä, joka tavallaan ei kosketa, som inte väcker egentligen så mycket känslor i människor. joka ei herätä niin paljon tunteita ihmisissä. Folk kan förstå det, Ihmiset voivat sen ymmärtää, men det berör egentligen inte så mycket på djupet. mutta se ei kosketa niin syvästi ihmistä. Men Guds ord rätt talat, Mutta Jumalan sana oikein puhuttuna, det berör, niin se todella och det koskettaa. berör på djupet, Ja se koskettaa syvältä. det berör mig. Ja
ja se koskettaa minua. Det finns en sak som jag egentligen så långt tillbaka jag kan minnas On eräs asia, joka itse muistan kauan aikaa taaksepäin ajassa, som det har samtalats om, josta on keskusteltu som det har diskuterats. ja paljon on keskusteltu, Och det är hur fort ska man spela? on, että kuinka nopeasti soitetaan. Och det finns de som tycker att det där gick alldeles för fort. Joidenkin mielestä soitetaan aivan liian Det nopeasti. är omöjligt att kunna tänka på och betrakta orden. On mahdotonta miettiä ja ajatella näitä sanoja, Och så finns det de som är av en annan uppfattning ja niin on toiset, jotka ovat toista mieltä. och kanske suckar när de går ut från en gudstjänst Ehkä he huokailevat silloin, kun he lähtevät ulos siitä Jumalan och palveluksesta. säger att det gick så långsamt så det gick inte att sjunga. He sanoo, että ne meni niin hitaasti, että ei voinut edes laulaa. Och så tänker man sig att ja, men det här är ju en liten fråga, Niin ajattelee, että tämä on niin pieni kysymys. att det är en oskyldig fråga. Se on niin kuin viaton asia, Men det är ingen liten och oskyldig fråga. mutta se ei ole mikään pieni viaton asia. Om du tror det och tänker det så är det djävulen som intalar dig att det är det. Jos ajattelet näin, niin se on sielun vihollinen, joka panee sinut miettimään tällä tavoin. Därför att varje gång du diskuterar det här, Sillä joka kerta, kun tästä keskustellaan, varje gång du samlas med dem som oftast tycker lika som dig aina kun kokoonnut niiden ympärille, jotka ajattelevat samalla tavalla kuin sinä och beklagar dig över det här, ja valittavat juuri tästä, så är det som att ta en mursten, en bricka, on aivan niin kuin ottaisi muurikivin och så lägger du cement på den och så sätter du ner och så bidrar du till att bygga ytterligare en mur. ja panee laastia sen päälle ja panee sen muurin ja rakentaa sitä muuria. En mur där din grupp ryms inom, Sellainen muuri, johon sinun ryhmäsi mahtuu, men där någon annan är på en annan sida. mutta toinen ryhmä on toisella puolella. Och vi har så lätt för att underskatta de här som vi tycker är små frågor. On niin helposti vähätellä näitä pieniä asioita. Kan vi inte bara acceptera Emmekö voi vain hyväksyä, att vi är olika som människor? että me olemme erilaisia ihmisinä, Att vissa tycker om att när det går långsammare. että joiden mielestä on hyvä silloin, kun soitetaan hitaammin. Kan vi inte se på det i Guds kärlek? Emmekö voi katsoa sitä Jumalan rakkaudella, Om vi inte kan ha kärlek i en sån liten fråga, jos ei meillä voi olla rakkautta näin pienessä asiassa. hur skulle vi kunna älska varandra när det blir större och svårare frågor? Miten me voimme silloin rakastaa toisiamme, kun on kysymys isommista, suurimmista asioista? Och så vill jag ta en annan fråga Ja niin haluan nostaa toisen asian, som jag vet att det talas om. josta tiedän, että puhutaan. Det är röstnivån på predikanten. On saarnaajan äänitaso. Det finns de som beklagar sig över att det är alldeles för hög röstnivå, Jotkut valittavat siitä, että on aivan liian korkea ääni, kova ääni. eller att predikanten har alldeles för mycket känslor i rösten. Tai että saarnailla on aivan liian paljon tunteita siinä äänessään. Och man kanske tänker, är det verkligen äkta känslor? Ja voi ajatella, että onko nämä todella aitoja tunteita, Eller försöker man skapa känslor med det? vai yritetäänkö tällä luoda niitä tunteita. Och så finns det de som kanske föredrar det här lite mer lugnande, det här förklarande. Ja sitten on niitä, jotka mielellään haluaa kuunnella tätä hiljaista ja rauhallista puhetta. Och är det inte så att vi där också är olika? Emmekö siinäkin ole erilaisia? Och en sak behöver ni ha klart för er. Ja yksi asia meillä tulisi olla selvä. På den här platsen har det aldrig klivit upp en felfri predikant. Että tälle paikalle ei ole ikinä noussut virheetön opettaja. Det har bara saarnaaja. funnits en felfri predikant här i världen. On ainoastaan ollut yksi virheetön saarnaaja tässä maailmassa, Och det är Herren Jesus själv. ja se on Herra Jeesus itse. Alla andra är vi felande, Kaikki muut teemme virheitä, och också när vi går upp här. myöskin silloin kun nousemme tänne. Jag tror jag kan säga för oss alla predikanter Ja voin varmaan sanoa kaikkien saarnaajien puolesta, att vi kanske önskar att det inte vore så rent mänskligt. että inhimillisesti ei olisi näin. Men samtidigt måste vi också böja oss för Guds ord, Mutta samalla meidän tulee kuitenkin taipua Jumalan sanan edessä, om att Guds kraft fullkomnas i svaghet. että Jumalan voima täyttyy heikkoudessa Därför att människor inte ska lyftas upp. ja heikoissa niin, että ihmiset ei nostettaisi ihmisiä. Men det är så att vissa människor berörs mer av om predikanten har en viss typ av röst, kanske mer känslosam. Mutta on sillä tavoin, että jotkut ihmiset, heitä koskettaa ja he kokevat sen paremmaksi, jos saarnailla on kova ääni.
Medan andra har lättare att ta till sig om det är med den här lugna förklarande. Kun toisilla taas on se, että se on tämmöinen rauhallinen selitys. Men tala inte illa om de andra. Mutta älkää puhuko pahaa niistä muista Eller nedsättande om dem. tai alentavasti heistä. Varför blir det så här? Miksi käy näin? Jag tror att vi behöver se var det hela börjar. Uskon, että meidän täytyy lähteä siitä, mistä kaikki on lähtöisin. Därför att det vi ser när vi ser de här frågorna, Kun me näemme nämä asiat, det är att av någon anledning så tenderar det att vara så här. jostain syystä niin tapaa olla näin, Att de som har en åsikt i hur fort man ska spela, että ne, joilla on käsitys siitä, kuinka nopeasti pitää soittaa, de har ungefär samma uppfattning i predikantens röst. heillä on myöskin sama näkemys saarnaajan äänestä. Eller en annan fråga, vilken bibelöversättning man ska använda och vilket som är helt fel. Tai toinen se, että minkälaista raamatun käännöstä käytetään, Eller andra frågor. tai muita asioita. Men var börjar det här? Mutta mistä tämä kaikki lähtee? Lyssna, far och mor, Kuuntele isä ja äiti, farmor och farfar. isoäiti ja isoisä. Det börjar där hemma. Se alkaa siellä kodissa. För visst är det anmärkningsvärt Onhan se huomioitavaa, att vi så ofta ser att inom familjer så har alla ungefär samma åsikt i så många frågor. että monessa perheessä niin monella on niin samanlainen käsitys näistä asioista. Är det inte så att det är lätt att det kanske där hemma blir så? On ehkä niin, että niin helposti kotona käy niin, Att man säger något litet negativt ord om någon. että puhuu jotain negatiivista jostain. Och vad lär sig våra barn? Ja mitä meidän lapsemme oppivat siitä? När man beklagar sig över andra, Kun valittaa muista, lyfter upp andras svagheter, nostaa toisten heikkoudet, man lär sig att så här får man göra. siinä oppii, että tällä tavoin saa tehdä. Och jag vill tala också till er ungdomar. Ja haluan puhua teille myöskin teille nuorille, Därför det som senare blir ett större problem i församlingen, sillä se, joka tulee suuremmaksi ongelmaksi seurakunnissa, det börjar när ni också samlas där. se alkaa siitä, kun tekin kokoonnutte. Hur ni talar om andra, Miten te puhutte toisista hur ni talar med varandra. ja kuinka puhutte toisillenne. Och jag vill ge ett exempel. Ja haluan antaa yhden esimerkin. Ibland kan vi uttrycka oss så här. Välillä voimme ilmaista tällä tavoin. Och kom ihåg när jag säger vi så menar jag verkligen mig själv. Ja huomioi, että kun sanon me, niin tarkoitan myöskin itseäni. Jag kan säga så här att jag har hört så här. Voin sanoa, että olen kuullut näin. Jag vet inte riktigt om det är sant, men det kanske ligger något i det. En tiedä, että onko se aivan totta, mutta varmaan siinä on jotain perää. Och då är det som att jag uttrycker mig på ett sätt som att jag på något sätt skyddar mig själv. Ja sanon jollain tavoin niin, että suojelen itseäni. Jag har ju något att berätta för någon annan, Minulla on jotain kerrottavaa toiselle, och egentligen är det ju skvaller. ja oikeastaanhan se on juorua. Och den som tror att vi kristna är fria från den här frestelsen att skvallra och att vilja lyssna på skvaller, Ja he, jotka uskovat siitä, että me kristityt olemme vapautetut tästä juoruudesta ja se, että kuuntelisimme juorua. den personen känner inte sig själv på djupet. Se ihminen ei tunne itsensä syvällä. Vi har köttet i oss precis som världens människor. Meillä on lihaa meissä itsessämme, aivan niin kuin maailman ihmisillä on. Köttet blir vi aldrig fritt. Siitä emme ikinä pääse eroon. Och genom att tala på det sättet, Ja puhumalla tällä tavoin, att sprida saker som det är lite tveksamt egentligen om det är sant. levittää tietoa, joka on ehkä, ei tiedä, että onko se varmasti totta, Så etablerar vi egentligen sanningar om andra personer och grupper niin sillä tavoin me levitämme totuutta muista ihmisistä ja ryhmistä, som egentligen inte är sanna. jotka oikeastaan ei ole totta. Och varför gör vi det här? Ja miksi me näin teemme? Jo, vi behöver förstå oss människor. Meidän täytyy ymmärtää meitä ihmisiä. Och vi såg det med korintierna. Varför samlas man i en grupp? Ja kuulimme tästä korintolaisista, miksi he kokoontuvat eri ryhmiin. Jo, genom att ha alla de här samtalen om det ena eller det andra så testar vi lite grann andra personer.
keskustelemaan muiden ihmisten kanssa ja kysymällä näitä kysymyksiä, niin haluamme testata niitä ihmisiä. Och så småningom så har vi en bra bild av vilka som har ungefär samma åsikt som mig. Ja vähitellen saamme semmoisen käsityksen, että ketkä ihmiset on ne, jotka on suurin piirtein samanlainen käsitys kuin meillä. Och det blir vi. Ja siitä tulee me, Men också vilka som har en annan uppfattning. mutta myöskin se ryhmä, jolla on toinen käsitys. Och det blir dem. Ja siitä tulee he. Och så kan vi se det också på till exempel under såna här möten. Ja niin voi myöskin nähdä esimerkiksi näissä seuroissa. Att man gärna föredrar att umgås och samtala med människor som på många sätt har de samma uppfattningarna som oss. Det vill säga vi och min grupp. Et mielellään keskustelee juuri niiden henkilöiden kanssa, joilla on sama mielipide kuin meillä, eli tavallaan tämmöinen me- ja he-ryhmä. Och genom att över längre tid så alla dessa små frö, Ja pidemmän aikaa, kun kylvää näitä pieniä siemeniä, så kan du vara säker på en sak. niin voit olla varma yhdestä asiasta. Vad vi sår och vad vi vårdar och vad vi göder, Mitä me kylvämme ja lannoitamme, det kommer en gång att bära frukt. niin se kerran kantaa hedelmän. Vad är då felet? Missä on sitten tämä virhe? Jo, vi ser det i vår text. Me huomaamme sen tästä meidän tekstistämme. Kärnan i det hela, Ydin tässä det är hur vi ser på våra bröder on se, että millä tavoin me katselemme veljiämme och ser på de olika gåvorna. ja erilaisia lahjoja. Därför att när vi ser olikheter Kun me näimme erilaisuuksia, så ser vi det egentligen rent mänskligt som någonting som är ett problem. niin inhimillisesti näemme sen tavallaan ongelmaksi. Vi föredrar att egentligen ha sådana som i mångt och mycket tycker lika som oss, Mielellään haluamme olla heidän kanssa, jotka ovat samaa mieltä kuin me, är lika som oss. ovat samanlaisia kuin me. Men här behöver vi, kära vänner, Mutta tässä meidän rakkaat ystävät, förstå att Kristus har tänkt precis tvärtom. että Jumala, Kristus on ajattanut aivan päinvastoin. Gud har skapat dig Jumala on luonut sinut annorlunda än mig. erilaiseksi kuin minut. Många sätt helt annorlunda. Monella tapaa aivan erilaiseksi. Därför att han vet att jag behöver det. Sen tähden, että hän tietää, että Jag behöver din olikhet. minä tarvitsen sinut ja sinun erilaisuutesi. Jag behöver dina gåvor. Minä tarvitsen sinun lahjasi. Gud har gett dig som en gåva för mig. Jumala on antanut sinut lahjaksi minulle. Och det som jag kanske egentligen irriterar mig på, Ja se, mistä minä ehkä enimmäkseen paheksun, är Guds stora gåva till mig. on Jumalan lahja minulle. Varför ser jag inte det? Miksen minä sitä näe? Varför ser jag bara det annorlunda som något dåligt? Minkä tähden minä näin sen erilaisuuden vain huonona asiana? Varför ser jag bara fel i det annorlunda? Miksi vain näin virhettä tässä erilaisuudessa? Jag behöver det. Koska minä tarvitsen sitä. Gud ger mig ögon och öppnar mina ögon och våra ögon, Jumala avaa meidän silmämme så att vi ser att vi behöver varandra. niin, että näkisimme, että me tarvitsemme toisiamme. Brodern avslutade med någonting viktigt här innan han gick ner. Veli lopetti erittäin tärkeällä asialla ennen kuin lähti alas täältä. Det är nu vi kan bygga murarna när fienden är långt borta. Nyt voimme rakentaa sitä muuria, kun vihollinen on kaukana. Men när fienden börjar närma sig, Kun vihollinen lähestyy, då kan vi komma till ett läge niin voimme joutua sellaiseen tilanteeseen, att det kanske börjar vara för sent. että alkaa olla liian myöhäistä. Det finns starka krafter, On voimakkaita voimia, onda krafter, pahoja voimia, som arbetar för att slita bort lemmar från den här Kristi kropp. jotka tekevät työtä, että saisivat irrotettua näitä jäseniä tästä Kristuksen ruumiista. Och vi vet en sak, Ja me tiedämme erään asian att på ett naturligt sätt, luonnollisella tavalla. när vi väl har slitit bort någonting, Kun olemme irrottaneet jotain, så är det oerhört svårt att få tillbaka. niin on todella vaikea saada sitä takaisin. Ett skilje, en splittring, Tämmöinen erkaannus ja hajaannus, den är ofta bestående. se on yleensä pysyvä. Mina vänner, det är nu, det är nu idag Ystävät, juuri tällä hetkellä tänään som vi behöver verka. meidän tulee toimia. Inte med den onde,
ei paholaisen kanssa, utan med Guds kärlek. vaan Jumalan rakkaudella. Ännu är det inte för sent. Vielä ei ole liian myöhäistä, Men vi måste öppna våra ögon och Gud måste öppna våra ögon vaan Jumalan täytyy avata meidän silmämme, så att vi ser situationen. että me näemme tämän tilanteen. Och var är egentligen det stora, om jag ser till mig själv, var är det stora problemet? Jos katson itseeni, niin missä se suuri ongelma on? Det stora problemet det ser jag när jag går framför spegeln Se suurin ongelma on siinä, kun lähden astumaan peilin eteen och ser mig själv ja näen itseni. och ser hur lite kärlek jag har. Ja näin kuinka vähän rakkautta minulla on. Om jag läser från det nästa kapitlet om kärlekens väg som gör en fortsättning på det här. Jos jatkan lukemista tästä seuraavasta luvusta rakkauden tiestä, Där det står att kärleken är tålig och mild. jossa sanotaan, että rakkaus on pitkämielinen ja Den kestää, avundas inte, den skryter inte. ei kadehdi eikä kerskaa. Och så står det vidare, den fördrar allting, Kaiken se kestää, den tror allting, kaiken se uskoo, den hoppas allting, kaikki se toivoo, den uthärdar allting. kaikki se kärsii. Och kärleken upphör aldrig. Ja rakkaus ei koskaan häviä. Och så ser jag mig själv, Ja niin näin itseni, och så ser jag mig själv i vardagen, ja näin itseni varjessa, i samtal med andra. kun keskustelen muiden kanssa. Har jag verkligen älskat så här? Olenko todella rakastanut näin? Och jag faller, Ja minä lankean och jag får bli tyst inför Guds ord. ja vaikenen Jumalan sanan edessä. Problemet börjar hos mig. Tämä ongelma alkaa minussa. Var kan jag då få kraften att bryta mot det här? Mistä saan voimaa, että voisin katkaista tätä? Jo, kraften hittar vi i Herren Jesus. Voimaa me löydämme Herrasta Jeesuksesta, Kristuksesta, Och därför att vi kan också byta ut det här kärleken sillä me voimme myöskin vaihtaa tämän sanan rakkaus med Jesus. Jeesus-sanaan, Och så får vi lyssna på det som ord till oss, till mig personligen. niin saan kuunnella sitä niin kuin sanana suoraan henkilökohtaisesti minulle. Och då läser vi på ett annat sätt. Ja niin- Jesus är tålig och mild. Ja niin luemme toisella tavalla, että Jeesus on pitkämielinen ja lempeä. Jesus söker inte sitt. Jeesus ei etsi omaansa, Och Jesus tillräknar inte det onda. eikä laske sitä pahaa meille. Jesus fördrar allting. Jeesus kärsii kaiken. Jesus tror allting. Jeesus uskoo kaiken. Jesus hoppas allting. Jeesus toivoo kaiken. Och Jesus uthärdar allting. Ja kaikki Jeesus kärsii. Och Jesu kärlek upphör aldrig. Ja Jeesuksen rakkaus ei koskaan häviä. Det var så stark hans kärlek för mig Niin vahva on hänen rakkautensa minua kohtaan, att han led döden på korset för mig. että hän kärsi ristin kuoleman minun edestäni. Han känner mig bakom min fasad, bakom det yttre. Hän tuntee minut minun julkisivuni takana. Jag vill förstås försöka framstå som bra också för andra människor. Haluan osoittaa itseni niin hyväksi, mahdollisimman hyväksi muiden ihmisten edessä, Men Jesus, han känner mig. mutta Jeesus tuntee minut. Vad underbart, Jesus, att du känner mig. Oi kuinka ihanaa Jeesus, että tunnet minut, Att jag inte behöver vara någon annan. että minun ei tule teeskennellä olevan joku muu. Men trots att du ser all min svaghet och allt vad som bor i mig, Vaikka näit kaikki minun heikkouteni ja kaikki mitä minussa asuu, så upphör aldrig din kärlek. niin sinun rakkaus ei koskaan häviä. Varje dag får jag komma med min synd inför dig. Jokaisena päivänä saan tulla syntini kanssa sinun eteesi. Och varje dag möter du mig med kärlekens armar. Ja jokainen päivä sinä tuut minua vastaan rakkauden käsivarsilla. Betyder det att det är likgiltigt hur jag lever? Onko se välinpitämätöntä, miten minä elän? Men jag vill inget annat En minä mitään muuta tahdo, än att följa honom, kuin että seuraan häntä, leva enligt hans vilja. elää hänen tahtonsa mukaan. Må Gud ge oss alla kraft, Jumala antakoon kaikille meille voimaa, att vi skulle älska varandra, että rakastaisimme och att toisiamme, vi skulle se varandra på det sätt som Gud vill att vi ska se varandra. että näkisimme toisiamme sillä tavoin, kuin Jumala haluaa, että me näkisimme Det toisiamme. vill säga, när jag ser dig, Sillä tavoin, että kun minä näen sinut, så ser jag dig med Kristus emellan.
niin näin sinua Kristus tässä välissä. Och då ser jag en ren och förklarad människa. Niin näin kirkkaan puhtaan ihmisen, Då ser jag inte de mänskliga bristerna. enkä näin niitä inhimillisiä puutteita. Då tackar jag Gud för att jag har fått dig som en gåva. Niin kiitän Jumalaa siitä, että olen saanut sinut lahjaksi, Vi må vara helt olika, vaikka me olemme täysin erilaisia. men tack Gud, då får jag tacka Gud för dig. Mutta niin saan kiittää Jumalaa siitä. Köttet kan jag känna en sak. I köttet kan jag känna en sak, Lihassa voin palvella yhtä asiaa, men i anden vill jag känna något annat. mutta hengessä haluan palvella jotain muuta Må Gud ge oss alla tai kraft. tuntea jotain muuta. Må Gud ge oss alla kraft och styrka oss. Jumala antakoon kaikille meille voimaa. Och så vill jag ännu innan jag går ner härifrån, Ennen kuin lähden alas täältä, så vill jag säga till dig min vän, niin haluan sanoa sinulle ystäväni, om du känner att jag har fallit i det här. jos koet, että olet langennut tähän, Jag talar så lätt illa om andra. niin helposti puhun pahaa toisesta Jag kanske sprider saker som kanske inte riktigt är sant. ja levitän asioita, jotka ei välttämättä ole totta. Så får du ännu i den här stunden tro. Niin saat vielä tällä hetkellä uskoa. Alla dina synder vara förlåtna. Kaikki sinun syntisi anteeksi. I hans namn och i hans försoningsblod. Hänen nimessään ja hänen sovintoveressään. Låt oss hålla oss till honom. Pysykäämme hänessä. Han som är huvudet. Hän, joka on tämä pää. Så att vi får vara hans kropp. Että me saamme olla hänen ruumiinsa. En kropp. Yksi ruumis. Vi ger Gud all tack, lov, pris och ära. Annamme Jumalalle kaiken kiitoksen, ylistyksen ja kunnian. I Jesu välsignade namn. Amen. Jeesuksen siunatussa nimessä. Amen. Jag vill till slut tacka för gemenskapen och kärleken här. Haluan lopuksi kiittää tästä yhteydestä ja rakkaudesta täällä. Det är verkligen en stor glädje att få uppleva det. On todella suuri ilo saada kokea sitä. Gemenskapen och att få träffa och tala med så många människor som jag delar det allra viktigaste med. Tätä yhteyttä ja se, että saa keskustella niin monien ihmisten kanssa. När jag kommer hem, när jag varit på resor och kommit hem till Luleå, Kun olen ollut matkoilla ja tulen takaisin kotiin Luulajaan, så märker jag att när jag ska försöka förklara det här för sådana som inte är troende, ja kun yritän selittää heille, jotka eivät ole uskovaisia, så räcker inte orden riktigt till. niin sanat eivät riitä. Och de kan inte förstå vilken rikedom vi är och har i den här gemenskapen. He eivät ymmärrä, minkälaista rikkautta meillä on tässä yhteydessä. Men jag har tänkt när jag har gått här ute under de här 2 dagarna, Mutta kun olen käynyt näiden 2 päivän aikana täällä ulkona, att Gud bevarar enheten, olen ajatellut ja rukoillut, että Jumala varjelisi tämän yhteyden. så att vi får fortsätta samla så här, Että tällä tavoin voisimme edelleen kokoontua som en grupp, yhtenä joukkona. inte som 2, 3 eller 4, Ei 2, 3 tai 4 joukkona, utan en Kristi kropp. vaan yhtenä Kristuksen ruumiina. Jag tackar Gud för gåvan, Ja kiittää Jumalaa lahjasta för församlingen. tästä seurakunnasta. Tack för all kärlek. Kiitos kaikesta rakkaudesta.